Hei suomen kielen opiskelijat! Tehdään tässä videossa harjoitus, jonka avulla voit hieman arvioida kielitaitoasi. Samalla voit kuunnella suomea ja laajentaa sanavarastoasi. Tehtävän nimi on Kerro kuvasta. Tällä kertaa aiheena on liikenne. Seuraa näitä ohjeita. Ensin näet kuvan. Katso kuvaa ja pysäytä video. Ja sitten puhu tai kirjoita kuvasta. Jos haluat tästä tehtävästä parhaan mahdollisen hyödyn, niin kannattaa pysäyttää video ja miettiä, mitä itse voisit kertoa kuvasta. Kerro, mitä näet. Voit myös lisäksi keksiä tarinan ja kertoa lisää esimerkiksi kuvassa olevista ihmisistä tai tilanteista. Tärkeintä on miettiä, miten voit näyttää sen, kuinka paljon osaat suomea. Sen jälkeen jatka videon katsomista. Kuulet 6 eri kuvausta, eli yhden kuvauksen jokaisesta kielitaitotasosta. Niiden perusteella voit hieman arvioida kielitaitoasi. Muistathan taas, että tämän tehtävän perusteella ei voi varmuudella arvioida kielitaitotasoa, sillä siihen tarvitaan luonnollisesti monipuolisempaa näyttöä. Eli tämä tehtävä on kevyt ja suuntaa antava harjoitus. Aloitetaanpa sitten. Seuraavaksi näet kuvan. Tässä kuva. Voit nyt pysäyttää videon ja joko kirjoittaa tai puhua siitä, mitä näet kuvassa. Kerro kuvasta. Jatketaan sitten. Seuraavaksi kuulet 6 eri kielitaitotason mukaista kuvausta. Kuinka paljon ymmärrät? A1. Kuvassa on iso katu ja suojatie suuressa kaupungissa. Ihmiset kävelevät suojatiellä ja autot odottavat. On pilvistä ja harmaata. Aurinko ei paista. Ehkä on ilta ja ihmiset menevät töistä kotiin. A2. Tässä kuvassa on katu ja liikennettä. Sää on pilvinen ja on hämärää. 6 autoa ja 2 moottoripyörää ovat pysähtyneet leveän suojatien eteen, koska liikennevalo on punainen. Jalankulkijat ylittävät katua suojatietä pitkin. Ehkä he ovat palaamassa töistä kotiin. Takana näkyy korkea rakennus ja paljon liikennettä. Kuva voi olla jostakin isosta aasialaisesta kaupungista. B1. Kuvassa näkyy melko leveä katu, jossa on 6 kaistaa. Etualalla on suojatie, jolla kävelee ihmisiä. Autot ja muutama moottoripyörä ovat pysähtyneet suojatien eteen ja odottavat liikennevalojen vaihtumista vihreiksi. Kuva saattaa olla jostakin Aasian kaupungista, sillä kadun pintaan maalatut katumerkit näyttävät kiinalaisilta kirjoitusmerkeiltä. Tämä kohta kadusta vaikuttaa melko rauhalliselta, mutta taustalla näkyy paljon enemmän liikennettä. Taka-alalla kadun varrella kohoaa myös korkeita rakennuksia, mikä kertoo, että kyseessä on todennäköisesti suurkaupunki. B2.
Kuvassa on katunäkymä. Etualalla avautuu leveä suojatie, jonka eteen liikennevaloihin on pysähtynyt autoja odottamaan valojen vaihtumista. Sekä suojatietä ylittävillä että jalkakäytävällä kävelevillä jalankulkijoilla näyttää usealla olevan sateenvarjo kädessään. Ehkä päivän sää on ollut epävakainen, taivaskin on vielä harmaan pilvinen. Hämärtää, mistä voidaan olettaa, että kuva on otettu alkuillalla. Katumerkkien kirjoitustavasta päätellen tämä kaupunkikuva on jostakin Aasian kaupungista. Taka-alalla kohoavat korkeat rakennukset sekä vilkkaampi liikenne viestivät kyseessä olevan suurkaupungin. C1. Tässä urbaanissa katukuvassa avautuu näkymä suojatieltä, jolla liikennevalot ovat vaihtuneet ajoneuvoille punaisiksi. Kadulla on 6 kaistaa, 3 molempiin suuntiin. Autot, joista suurin osa on keltaisia takseja, ovat pysähtyneet valoihin. Jalankulkijat puolestaan hyödyntävät oman vihreän valonsa ylittääkseen suojatien turvallisesti. Kun katsomme kuvaa tarkasti, huomaamme autokaistalla myös pyöräilijän, joka pyöräilee ilman kypärää. Tämä ei ehkä ole järkevä ratkaisu, kun otetaan huomioon liikenteen arvaamattomuus ja mahdolliset vaaratilanteet. Kuvasta käy myös ilmi, että liikenne tässä kaupungissa on oikeanpuoleista. Näkymä ei kuitenkaan ole Euroopasta, sillä kadun pintaan maalatut liikenteen ohjausmerkit vaikuttavat kiinankielisiltä. Vaikka kuvaaja on ikuistanut melko rauhallisen hetken illan hämärtyessä, taustalla kohoavat kerrostalot sekä taaempana kuvassa näkyvä liikenteen vilinä antavat vaikutelman vilkkaasta ja hektisestä kaupungista. C2. Tässä kaupunkikuvassa näkyy leveä katu, jossa eri liikennemuodot kulkevat rinnakkain. Liikennevalot ohjaavat sujuvasti liikennettä. Tällä kertaa on jalankulkijoiden vuoro ylittää katu. Tarkkaan katsomalla voi huomata myös pyöräilijän, joka liikennesääntöjä uhmaten pyöräilee autokaistan laidassa ilman kypärää. Tämä herättää ajatuksia liikenneturvallisuudesta, erityisesti kaupungeissa, joissa eri liikkujaryhmät käyttävät samoja väyliä. Pyöräilijäistä johtuen kuvasta saa vaikutelman, että kaupunkisuunnittelu ei ehkä täysin tue pyöräilijöitä tai muita kevyen liikenteen käyttäjiä. Lisäksi on huomioitava, että tällaisessa ympäristössä pienetkin liikennerikkeet, kuten kypärän käyttämättä jättäminen, voivat helposti johtaa vaaratilanteisiin. Taustalla kohoavat korkeat kerrostalot ja etäämpänä näkyvä liikenteen vilske ja vilinä luovat mielikuvaa kiireisestä ja modernista kaupunkiympäristöstä. Vaikka kuvan etualalla tunnelma on melko rauhallinen, taustanäkymä korostaa kaupungin urbaania, dynaamista luonnetta ja jatkuvaa liikenteen virtaa. Miten meni? Kuinka paljon ymmärsit? Kerro kommenteissa. Jos haluat kerrata liikenteeseen tai muihin teemoihin liittyviä verbejä, niin katso tämä liikennevideo tai etsi verbien soittolistalta lisää opiskeltavaa. Kiitos, että katsoit.